paljon sen hyppäyksiä. Paljon sen näpitteli siellä. Mä oon ihan vitussa, se oli ku tunnin siin. Kaks tulee niin tästä, mä kelaan, että se on kolmas siellä, niin istuu. Niin, mä niinku yllättyin, että se olisi. Mitä? Jätkäneis joku Narnia oli. Teleporttailee, vaikka tuolla peilää joku breitti, mitä me ei tiedä. Kaksi palo. Tuli uudessa. Ai, lipalo. Mennäänkö sä ostamaan ei ole lipus. Missä? On se siellä. Mikä rappi? Ei lipun päällä. Lipun päällä. Pontus. 60 päällä. Dildoja sait. Sitten mä ravin päätä niinku koko ajan niinku radarissa siinä lipulla sitä. Mie on se. On kyllä. Mä oon tässä silleen. Ei ollu. Oh, lipa päällä. Get ready, get ready! Mä otan tällaista liikkuvaa ja lukkeet. Mä oon kyllä semmonen tiikeri, vaikka oon vetäny sinne alle. Problem. Problem. Älä oot. Ville saa se höstä. Lopeta. Mä oon se montas. No niin.